moi! Hei! Meiltä on pyydetty uutta videoa. Koska tästä näkee hyvin. ei haittaa, kukaan ei näe. Mutta En mä kyllä meikannut. Ei vaan. Ja Arvaa mitä me tehdään. Tai arvatkaa. joo, arvasitte oikein. Kävellään 8 kilometriä. Mun tallilta kotiin. Niin ja mä sanon tässä, että terveisiä Tesomalle 9B. Luokkani. Terveisiä vaan teille sinne. Tiedän, että katsotte tämänkin ja taas keksitte jotain huutelemista. Ilmeistä. Siitä teille. Niin. Ei mulla muuta. Terveisiä vaan teille sinne. Niin saatana. Perkele. Vittu. Semmoista asiaa, että keksikää meille haasteita. Auto tulee. Ei se haittais tuo valoa. Niin tuo. Mut ei varmaan hirveä. Tuo se jonkun verran. Hyvä sä näetkin semmonen lujaa, vaikkei se mennyt. Jep joo. Näin matkustat kotiin oikeaoppisesti. Vittu on hauska. Kumpi kamera sulla on päällä? Etu. Aa. Suomi tässä kuvaa. Vammanen. Ei, mutta moi! Ai vittu. Siellä takana näkyy meidän kävelykepit. Siellä nätisti. Toista on sun takana. Siellä. Kävelykeppejä. Tehdään källi jollekin ja jätetään johonkin Nokian keskustaan. Jep. Mutta mihin? En tiedä vielä. Ai niin joo, multa tultiin kyselemään, että onks mä tänä keväänä muuttamassa Nokialle. En, vaan ensi syksynä tai kesän aikana oikeastaan. Eli siinä teille informaatio infistä. Tän vlogin idea ei oo. Tää on vaan tämmönen... Kun oli tylsää, kun käveltiin. Niin, Tai kävellään. Me ollaan vasta puolessa. Ei oo. Vähän yli puolessa välissä. niin tän vlogin idea on vaan tämmöstä epämääräistä riehumista. Koska me ollaan vähän tämmösiä epämääräisiä ihmisiä. Ja kohta sen yhden pitäisi tulla vastaan. Niin.